Toinen on paska Tracer, ei se saa mua tapettua. Mitä? Mä vittu... En tiiä. Miten vittu tätä? Kid good boy. Mä... Vittu. Mitkä talentit? Missä is more effective? Toki one HP. Suutuks sä pahasti sitä liivaa? Suutun. Veitää alkupuskeja, katsotaan miten käy. Lee 540. Kiin. Vielä vähemmän ne Tracer-asetusta näkyy. Amisvet! Takas! Mitä vittua? Takana turroidi! Mitä vittua? Defend the objective. Attack commences in 30 seconds. Mitä vittua? Nää, okei. Sorry. Semmoset sieltä. Meegeri! Pilalla. Miten hän vihaa meegereitä? Vittu, vittu! Vau! Mitä vittua, mies? Vittu kun laitto! Huhhuh! Nice, wada wada, wada dawa. Helden sterben nicht.